Kiitoksia. Ei mitään, käykää testaamassa, niin palataan. Joo. Ei sinun se lappu ootas. Kuulostaapa toi kone hyvältä. Tankki on aika tyhjä, mutta pitäisi 80 kilsaa päästä. No nää on taas tämmösiä, voi näistä tiedä kun ei oo. Avaimet on käynnistys niinku Volvossakin ja onpa tää huono penkki verrattuna Volvoon. Tää ajoasento ois mistään kotoisin. Please refuel, eli bensa loppuu tai dieseli loppuu, mutta sillä pitäisi päästä